kiitoksia. Mä oon tosiaan semmonen porukka kuin Sirkos Sirkuut ja tultiin soittelemaan tänään vähän bluesia. Tää on semmonen meille tärkeä baari silläkin, että meillä oli meidän bändin eka keikka täällä, joten tästä on hyvä jatkaa. Ja jatketaan sitten taas vaikka semmonen kappale kuin Pawns of Bound. Onko reikiä siinä hyvässä? Hyvä on. Thank you.
kaikki hyvin sinne? Hyvin kuuluu, hyvä. Se on hienoa, niin tännekin. Kuuluuko rummut? Kuuluu hyvää. Kuuluuko rummut? Sitten voitaisiin ottaa semmonen kappale kuin 300 Pound of Joy. Pieni hetki. Pieni hetki, meillä on kitaristilla. Nostetaan kitaraa. Kitaraa ollenkaan. No niin. Alkaa olla lähellä jo.